Oppitunti 1. Kulttuurien ymmärtäminen. Huomenta Anna, olen lukenut siitä, kuinka länsi voi ymmärtää enemmän muslimikulttuurin monimutkaisuudesta. Hei John, tämä on arvokas aihe. Erilaisten kulttuurien ymmärtäminen on tärkeää. Toivoin, että länsimaalaiset voisivat sanoa, Ino, siinä on muutakin kuin mitä näemme mediassa. Täysin. Media yksinkertaistaa usein monimutkaisia kulttuureja liikaa. Oikein. Dialogiin osallistuminen voi auttaa murtamaan stereotypioita. Kyllä. Se avaa oven empatialle ja syvemmille yhteyksille. Onko koulutuksella mielestäsi merkitystä tässä kulttuurin ymmärtämisessä? Ehdottomasti. Koulut voivat edistää monimuotoisuutta ja osallisuutta, mikä on välttämätöntä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Koulutus on avain hyväksymisen edistämiseen. Oppitunti 2. Ongelmien ratkaiseminen. Hei Anna, halusin keskustella viimeaikaisista ongelmista, joita olemme kohdanneet työssämme. Hei John, tietysti. Pyydän jonkun tutkimaan sitä heti. Se kuulostaa hyvältä. Pahoittelut tilanteen aiheuttamasta sekaannuksesta. Ei hätää. Se tapahtuu. Mitä erityisiä huolenaiheita sinulla on? Lähinnä osastojen välisistä viestintähäiriöistä. Siihen on tärkeää puuttua. Selkeä viestintä voi estää väärinkäsitykset. Täsmälleen. Saatamme joutua toteuttamaan säännöllisiä sisäänkirjautumisia pitääksemme kaikki ajan tasalla. Hieno idea. Se voisi todella auttaa tehostamaan toimiamme. Ehdotan sitä varmasti seuraavassa kokouksessa. Oppitunti 3. Tähtitiede Mauna Keassa. Huomenta Anna, tiesitkö, että ilma Mauna Kean yläpuolella on niin kirkasta ja ohutta? Hei John, kyllä. Se sopii täydellisesti tähtitieteellisiin havaintoihin. Tiedemiehet käyttävät vuorta kaukoputkien tukikohtana maailmankaikkeuden tutkimiseen. Se on kiehtovaa. Millaisia tutkimuksia siellä tehdään? He keskittyvät kaikkein kaukaisista galakseista kosmisiin ilmiöihin. Vau! On varmasti uskomatonta tarkkailla tähtiä näin korkealta. Täysin. Tunnelman selkeys parantaa kuvien laatua. Haluaisin joskus vierailla Mauna Keassa ja nähdä sen itse. Se olisi upea kokemus. Näkymien täytyy olla henkeä salpaavia. Oppitunti 4. Tehokkaat viestintätaidot. Hei Anna, olen miettinyt taitojani tehokkaan viestinnän luomisessa. Hei John, tämä on arvokas taito. Mikä tekee siitä mielestäsi tehokkaan? Aktiivinen kuunteleminen ja harkittu vastaaminen ovat avaintekijöitä. Olen samaa mieltä. Se osoittaa kunnioitusta ja auttaa rakentamaan luottamusta keskusteluissa. Myös selkeä ja ytimekäs oleminen auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Ehdottomasti. Selkeys on välttämätöntä, jotta kaikki ovat samalla sivulla. Voin huolehtia siitä, kun työskentelemme tiimiprojekteissamme. Se on hienoa kuulla. Hyvä viestintä johtaa parempiin tuloksiin. Olen innoissani nähdessäni, kuinka se vaikuttaa positiivisesti tiimityöskentelyämme.
Oppitunti 5. New Yorkin sillat. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut New Yorkin kuuluisia siltoja? Hei John, ehdottomasti. Ne ovat ikonisia. Brooklyn Bridge on suosikkini. Se on hämmästyttävää. Tiesitkö, että se yhdistää Manhattanin Brooklyniin? Kyllä. Näkymät sillalta ovat upeat, etenkin auringonlaskun aikaan. Olen samaa mieltä. New York tunnetaan myös valtavista silloistaan, jotka yhdistävät Manhattanin ympäröiviin alueisiin. Täsmälleen. Jokaisella sillalla on oma ainutlaatuinen suunnittelunsa ja historiansa. Oikein. George Washingtonin silta on toinen vaikuttava. Kyllä. Se on yksi maailman vilkkaimmista silloista. Oletko kävellyt sen yli? Ei vielä, mutta se on ehdottomasti bucketlistallani. Oppitunti 6. Strategioiden valmistelu. Huomenta Anna, olen miettinyt, kuinka tärkeää on valmistautua hyvin mihin tahansa projektiin. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Myös rajojen tunteminen on tärkeää. Kyllä, ja joustava tarvittaessa voi todella auttaa. Täsmälleen. Joskus eteen tulee odottamattomia haasteita, ja meidän on sopeuduttava. Oletko harkinnut muita strategioita työnkulkumme parantamiseksi? Kyllä, mielestäni projektinhallintatyökalujen käyttö voi parantaa tehokkuuttamme. Se on hieno idea. Se pitää kaikki samalla sivulla. Täysin. Se auttaa myös seuraamaan edistymistä ja määräaikoja tehokkaasti. Olen innoissani näiden strategioiden toteuttamisesta. Oppitunti 7. Markkinointistrategiat. Hei Anna, mietin markkinointistrategiamme etenemistä. Hei John, mielestäni on ratkaisevan tärkeää arvioida nykyinen lähestymistapamme. Samaa mieltä. Oletko harkinnut muita strategioita? Kyllä, mielestäni sisältömarkkinointi on edelleen tehokas työkalu. Ehdottomasti. Laadukas sisältö voi houkutella ja sitouttaa yleisömme tehokkaasti. Täsmälleen. Se rakentaa luottamusta ja luo auktoriteettia alallemme. Mitä muita menetelmiä meidän pitäisi mielestäsi tutkia? Sosiaalisessa mediassa mainonta voi myös laajentaa ulottuvuuttamme merkittävästi. Hieno pointti. Monipuolinen strategia maksimoi vaikutuksemme. Oppitunti 8. Ruokavaliot. Huomenta Anna, onko sinulla ruokavaliorajoituksia, joista minun pitäisi tietää? Hei John, ei todellakaan. Olen avoin kokeilemaan uusia ruokia. Se on upeaa. Se tekee aterioiden suunnittelusta niin paljon helpompaa. Kyllä. Tykkään tutkia erilaisia ruokia ja makuja. Minä myös. Mikä on seikkailunhaluisin ruokalaji, jota olet kokeillut? Söin kerran paistettuja sirkat festivaalin aikana. Oli yllättävän maukasta. Vaa. Se on todella seikkailunhaluista. Haluaisin kokeilla jotain tällaista. Sinun pitäisi. Kyse on avoimuudesta ruokakokemusten suhteen. Täysin. Ruoka voi yhdistää ihmisiä niin ainutlaatuisella tavalla. Oppitunti 9. Huomisen suunnitelmat. Hei Anna,
oletko miettinyt vaihtoehtojamme huomiselle? Hei John, kyllä. Olen innoissani siitä, mitä voimme tehdä. Tietenkin. Normaali kassa-aikamme on yleensä puolen päivän aikoihin, eikö niin? Kyllä, se antaa meille hyvän määrän aikaa aamulla. Ehkä voisimme tutustua uuteen kahvilaan aamiaiseksi ennen lähtöämme. Se kuulostaa täydelliseltä. Olen kuullut hienoja asioita uudesta keskustan paikasta. Haluaisin tarkistaa sen. Mitä muita suunnitelmia sinulla on mielessä? Voisimme myös käydä paikallisilla markkinoilla, jos meillä on aikaa. Se olisi hauskaa. Otetaan kaikki irti aamustamme. Oppitunti 10. Säännölliset tapaamiset. Hei Anna, ajattelin, kuinka mukavaa ystävien on tavata säännöllisesti. Hei John, olen samaa mieltä. Tapaaminen joka päivä tai joka viikko voi vahvistaa ystävyyssuhteita. Täsmälleen. Esimerkiksi eläkkeellä olevat ystävät voivat kokoontua kahville joka keskiviikko. Se kuulostaa ihanalta. Se antaa heille jotain, mitä odottaa joka viikko. Oikein. Lisäksi se on loistava tapa jakaa tarinoita ja kokemuksia. Täysin. Säännölliset tapaamiset voivat myös auttaa ylläpitämään yhteyksiä ajan mittaan. Onko sinulla säännöllisiä tapaamisia ystävien kanssa? Kyllä, meillä on peli-ilta joka lauantai. Se on aina hauskaa. Kuulostaa hurjalta. Haluaisin joskus liittyä. Oppitunti 11. Luonnon ihmeet. Huomenta Anna, oletko koskaan miettinyt, miksi emme putoa maan pinnalta? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka painovoima pitää meidät maassa. Täsmälleen. Painovoima vetää kaiken kohti maan keskustaa. On mahtavaa ajatella, kuinka se vaikuttaa kaikkeen ympärillämme. Varmasti. Ja muutoksista puheen ollen, kuinka toukat muuttuvat perhosiksi. Se on toinen luonnon ihme. He käyvät läpi prosessin, jota kutsutaan metamorfoosiksi. Oikein. On uskomatonta, kuinka ne muuttuvat täysin tuona aikana. Luonto on todella täynnä mysteereitä ja yllätyksiä. Rakastan näiden mysteerien tutkimista ja lisää oppimista. Oppitunti 12. Ainutlaatuisia innovaatioita. Huomenta Anna, olen lukenut ainutlaatuisista teknologioista. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko uusimmissa laitteissa jotain ainutlaatuista? Kyllä, joissakin on kehittyneitä antureita tarkkaa tiedonkeruuta varten. Se on kiehtovaa. Millaisista antureista puhumme? Esimerkiksi joissakin älypuhelimissa on nyt anturit, jotka havaitsevat sykkeen. Vau! Se on vaikuttavaa. Se on kuin henkilökohtainen terveysmittari. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka teknologia voi parantaa jokapäiväistä elämäämme. Rakastan, kuinka innovaatiot kehittyvät jatkuvasti ja yllättävät meidät. Minä myös. Se saa minut kiinnostumaan siitä, mitä horisontissa on seuraavaksi. Oppitunti 13. Huumorin hieno viiva. Hei Anna, mietin huumorin vaikutusta. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Hyvät vitsit voivat piristää jonkun päivää. Täsmälleen.
Mutta ne voivat myös aiheuttaa sinulle paljon ongelmia, jos ne ovat sopimattomia. Kyllä, konteksti on ratkaiseva vitsejä kerrottaessa. Oikein. Se, mikä voi olla yhdelle ihmiselle hauskaa, voi loukata toista. Se on totta. On tärkeää tuntea yleisösi. Onko sinulla hauskoja tarinoita pieleen menneistä vitseistä? Kyllä minä. Kerran vitsailin vakavassa kokouksessa, ja se putosi. Voi ei. Se oli varmaan noloa. Oppitunti 14. Erotu liiketoiminnassa. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka voimme erottautua kilpailijoista. Hei John, tämä on hieno aihe. Mitä strategioita sinulla on mielessä? Voisimme keskittyä saumattoman asiakaskokemuksen luomiseen. Täysin. Sujuva kokemus voi todella houkutella ja pitää asiakkaita. Lisäksi meidän tulisi harkita henkilökohtaista palvelua, jotta asiakkaat tuntevat olonsa arvostetuiksi. Kyllä. Lähestymistapamme räätälöiminen voi erottaa meidät merkittävästi toisistaan. Pitäisikö meidän mielestäsi myös tehostaa läsnäoloamme verkossa? Ehdottomasti. Vahva läsnäolo verkossa voi tavoittaa laajemman yleisön. Olen innoissani voidessani tutkia näitä ideoita lisää. Oppitunti 15. Vaikeiden asiakkaiden käsittely. Huomenta Anna, halusin kysyä vaikeiden asiakkaiden käsittelystä. Hei John, tämä on tärkeä taito. Miten meidän pitäisi mielestäsi lähestyä sitä? Ensinnäkin uskon, että meidän tulee pysyä rauhallisena ja rauhallisina. Kyllä. Pään pitäminen vaakasuorassa auttaa hajottamaan jännitystä. Myös tarkkaavainen kuunteleminen on tärkeää. Se osoittaa, että välitämme heidän huolenaiheistaan. Täsmälleen. Sitten voimme tarjota ratkaisuja heidän ongelmiinsa. Oikein. Entä keskustelun jälkeinen seuranta? Se on hieno idea. Se vahvistaa sitoutumistamme heidän tyytyväisyyteensä. Uskon, että nämä strategiat auttavat meitä hallitsemaan asiakassuhteita paremmin. Oppitunti 16. Fritoksen alkuperä. Hei Anna, oletko kuullut Fritoksen historiasta? Hei John, kyllä. Ne löydettiin ensimmäisen kerran San Antoniossa, Teksasissa, eikö niin? Täsmälleen. Charles Dawlin-niminen mies löysi heidät sieltä. On mielenkiintoista, kuinka yksinkertaisesta välipalasta tuli niin suosittu. Kyllä, ja aluksi näitä fritosmaissilastuja myytiin pienessä kaupassa. Ihmettelen, kuinka niistä tuli perustuote niin monissa kotitalouksissa. Markkinoinnilla ja maulla oli valtava rooli, olen varma. Ehdottomasti. On kiehtovaa oppia suosikkivälipalojemme alkuperästä. Rakastan tällaisen ruokahistorian tutkimista. Oppitunti 17. Terveellisen ruokailun vinkkejä. Huomenta Anna, olen etsinyt vinkkejä terveelliseen ruokailuun. Hei John, kuulostaa hyödylliseltä. Mitä vinkkejä sinulla on? Yksi vinkki on syödä hitaasti ja pureskella ruoka huolellisesti. Se on hieno juttu. Se auttaa ruoansulatuksessa ja antaa meille mahdollisuuden nauttia aterioistamme. Täsmälleen. Toinen vinkki on lisätä hedelmiä ja vihanneksia ruokavalioomme.
Kyllä. Ne tarjoavat tärkeitä ravintoaineita ja pitävät meidät energisinä. Onko sinulla muita suosikkivinkkejä jaettavaksi? Runsaan veden juonti koko päivän on tärkeää. Täysin. Nesteytys on erittäin tärkeää yleisen terveyden kannalta. Oppitunti 18. Huonekalujen kierrätys. Hei Anna, olen ollut utelias huonekalujen kierrätyksestä. Hei John, tämä on hauska aihe. Tykkään itse kierrättää huonekaluja. Todella. Mistä pidät siinä eniten? Se on hauskaa ja säästää rahaa samalla kun olet luova. Lisäksi se on ympäristöystävällinen, eikö? Täsmälleen. Se vähentää jätettä ja antaa vanhoille huonekaluille uuden elämän. Onko sinulla viimeaikaisia projekteja, joista olet ylpeä? Kyllä. Muutin äskettäin vanhan tuolin tyylikkääksi uudeksi kappaleeksi. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin nähdä sen joskus. Oppitunti 19. Feng Shuin voima. Hei Anna, oletko koskaan tutkinut Feng Shuita kotiisi? Hei John, kyllä. Uskon, että se voi todella muuttaa energiaa tilassa. Täsmälleen. Se keskittyy huonekalujen ja esineiden järjestelyyn harmonian luomiseksi. Rakastan sitä ideaa. Se tekee ympäristöstä rauhallisemman ja kutsuvamman. Oikein. Yksinkertaisilla muutoksilla, kuten sängyn tai työpöydän sijoittamisella, voi olla suuri merkitys. Oletko kokeillut jotain tiettyä Feng Shui-tekniikkaa kotonasi? Kyllä, siirsin kasvini lähemmäksi ikkunaa lisätäkseni positiivista energiaa. Se on hieno vinkki. Olen kuullut, että peilien lisääminen voi myös auttaa energian virtauksessa. Täysin. Peilit voivat heijastaa valoa ja luoda tilan tuntua. Oppitunti 20. Herkullista ja terveellistä ruoanlaittoa. Huomenta Anna, olen viime aikoina kokeillut terveellisiä reseptejä. Hei John, kuulostaa ihanalta. Mitä olet kokannut? Rakastan vihannesten paahtamista uunissa samalla kun teen kvinoaa. Se on hieno yhdistelmä. Paahdetut kasvikset ovat niin maukkaita ja ravitsevia. Täsmälleen. Lisäksi se on helppo tapa valmistaa ateria. Onko sinulla suosikkivihanneksia paahdettavaksi? Nautin todella bataattien paahtamisesta. Niistä tulee niin karamellisoituneita ja makeita. Nam. Tykkään käyttää paprikaa ja kesäkurpitsaa myös paistamiseen. Se kuulostaa herkulliselta. Täytyy yrittää lisätä niitä seuraavaan ateriaani. Oppitunti 20. Maantiede hauskaa. Hei Anna, ajattelin juuri maantiedettä. Tiedätkö missä Timmins on? Hei John, kyllä. Se on Ontariossa, Kanadassa, eikö niin? Täsmälleen. Se on melko pieni kaupunki. Miksi kysyt? Kuulin veljeni mainitsevan sen, ja olin utelias sen sijainnista. On mielenkiintoista, kuinka jotkut paikat voivat olla niin tuntemattomia, mutta niillä voi olla ainutlaatuisia tarinoita. Ehdottomasti. Rakastan eri alueiden ja niiden kulttuurien oppimista. Mikä on yllättävin paikka, josta olet oppinut?
Sanoisin, että Bhutan. Heidän keskittymisensä onnellisuuteen BKT:n sijaan on kiehtovaa. Se on loistava valinta. On hienoa nähdä, kuinka eri paikat priorisoivat erilaisia arvoja. Oppitunti 22. Budjettiystävällisiä matkailuvinkkejä. Huomenta Anna, olen miettinyt tapoja säästää rahaa matkustaessani. Hei John, tämä on fiksu idea. Mitä strategioita käytät? Yritän syödä paikallisissa budjettiystävällisissä paikoissa kalliiden ravintoloiden sijaan. Se on hieno vinkki. Usein löydät myös parhaimman ruoan. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa tukemaan paikallisia yrityksiä. Onko sinulla muita rahansäästöstrategioita? Etsin myös ilmaisia nähtävyyksiä ja aktiviteetteja alueella. Kyllä. Kävelykierrokset tai vierailut puistoissa voivat olla niin nautinnollisia ja kustannustehokkaita. Olen samaa mieltä. Paikallisena tutkiminen parantaa todella matkakokemusta. Oppitunti 23. Nähtävyyksien tutkiminen. Hei Anna, kuulin, että kävit äskettäin matkalla. Hei John, kyllä. Se oli hämmästyttävää. Oliko sinulla mahdollisuus tutustua läheisiin nähtävyyksiin? En vielä, mutta aion vierailla muutamalla paikallisella sivustolla tänä viikonloppuna. Se kuulostaa hauskalta. Mitä nähtävyyksiä harkitset? Aion käydä tutustumassa kasvitieteellisiin puutarhoihin ja paikallisiin taidegallerioihin. Kuulostaa mahtavilta valinnoista. Rakastan kasvitieteellisiä puutarhoja, ne ovat niin rauhallisia. Täysin. Lisäksi taidegalleriat esittelevät usein paikallisia lahjakkuuksia, mikä on hienoa nähdä. Toivottavasti sinulla on upea aika tutkia. Kiitos. Odotan innolla uusien paikkojen löytämistä. Oppitunti 24. Tee se itse kotiprojektit. Hei Anna, olen ajatellut joitain kodin kunnostusprojekteja. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Mitä sinulla on mielessä? Olohuoneen maalaus ja hyllyjen lisääminen kuulostaa helpommalta. Nämä on mahtavia ideoita. Maalaus voi todella piristää tilaa. Täsmälleen. Ja hyllyt ovat käytännöllisiä kirjojen ja koristeiden järjestämiseen. Oletko jo valinnut maalin värit? Harkitsen vaaleansinistä, se tuntuu rauhoittavalta ja ilmavalta. Se on ihana valinta. Se voi tehdä huoneesta tilavamman. Toivottavasti selviän kaikesta ilman liiallista stressiä. Oppitunti 25. Sähköpostimarkkinointistrategiat. Hei Anna, olen viime aikoina ajatellut sähköpostimarkkinointia. Hei John, tämä on avainalue yrityksille. Mitkä ovat ajatuksesi? Emme saa unohtaa myöskään sähköpostimarkkinointikampanjoita. Täysin. Sähköpostit voivat tavoittaa asiakkaat suoraan ja pitää heidät ajan tasalla. Oikein. Henkilökohtaiset sähköpostit voivat edistää suhteita asiakkaisiin. Kyllä, sisällön räätälöinnillä heidän kiinnostuksensa mukaan on suuri ero. Oletko nähnyt tehokkaita esimerkkejä sähköpostikampanjoista? Ehdottomasti. Jotkut brändit käyttävät kiinnostavia tarinoita, jotka resonoivat yleisönsä kanssa. Se on loistava strategia. Minun on sisällytettävä se ideoihini.
Oppitunti 26. Projektinhallintatyökalut. Hei Anna, olen käyttänyt uutta projektinhallintaohjelmistoa. Hei John, hienoa. Miten se on toiminut sinulla? Mielestäni se on todella parantanut tiimimme organisaatiota ja viestintää. Se kuulostaa hyödylliseltä. Mitkä ominaisuudet ovat mielestäsi hyödyllisimpiä? Tehtävien määritysominaisuus on erinomainen, se pitää kaikki vastuussa. Kyllä. On erittäin tärkeää, että tiimin jäsenet tietävät vastuunsa. Ja edistymisen seuranta antaa meille mahdollisuuden nähdä, kuinka pitkälle olemme tulleet. Se on keskeinen tekijä. Se voi motivoida kaikkia pysymään raiteilla. Odotan innolla, kuinka paljon voimme saavuttaa sillä. Oppitunti 27. Espanjan kulinaariset herkut. Aamulla Anna, kuulin Espanjan olevan tunnettu herkullisesta ruuastaan. Hei John, kyllä. Espanjalainen ruoka on hämmästyttävää. Onko sinulla suosituksia? Ehdottomasti. Sinun pitäisi kokeilla paellaa, se on maukas riisiruoka meren elävien tai lihan kanssa. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan ruokia, joissa on runsaasti makua. Voit myös nauttia tapaksia, jotka ovat pieniä lautasia, jotka ovat täydellisiä jakamiseen. Olen kuullut niistä. Niiden täytyy olla erinomaisia erilaisten ruokien kokeilemiseen. Täsmälleen. Ja churrot suklaalla jälkiruoaksi on pakko kokeilla. Nam. Makeat herkut ovat aina minkä tahansa aterian kohokohta. En malta odottaa, että pääset kokemaan espanjalaista ruokaa. Oppitunti 28. Ratkaisujen ulkoistaminen. Hei Anna, olen miettinyt työtaakkaamme viime aikoina. Hei John, mitä sinulla on mielessäsi? Uskon, että se kuulostaa käyttökelpoiselta ratkaisulta ulkoistamisvaihtoehtojen harkitsemiseen. Se voisi todella keventää kuormaamme. Mitä tehtäviä meidän pitäisi mielestäsi ulkoistaa? Tehtävät, kuten tietojen syöttäminen ja asiakastuki, voisi olla tehokasta ulkoistaa. Kyllä. Näin voimme keskittyä strategisempiin projekteihin. Tutkin tänään ulkoistamisvaihtoehtoja nähdäkseni, mitä on saatavilla. Hieno idea. On aina hyvä tutkia tehokkaita tapoja hoitaa tehtäviämme. Pidän sinut ajan tasalla löytämistäni asioista. Oppitunti 29. Kulttuurillisia heijastuksia keittiössä. Huomenta Anna, olen miettinyt kuinka ruoka heijastaa kulttuuria. Hei John, tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Miten näet sen? Keittiö voi heijastaa paikan perinteitä ja historiaa. Ehdottomasti. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan sen alkuperästä ja ainesosista. Se on kuin herkullinen matka ajassa ja kulttuurissa. Täsmälleen. Ruoka voi yhdistää meidät erilaisiin paikkoihin ja kokemuksiin. Oletko koskaan yrittänyt valmistaa ruokaa toisesta kulttuurista? Kyllä, tein kerran intialaista karria. Se oli hauska ja maukas kokemus. Se on mahtavaa. Ruoanlaitto voi olla loistava tapa oppia tuntemaan muita kulttuureja. Oppitunti 30. Signaalihaasteet. Hei Anna, luin kaupunkien vastaanotto-ongelmista. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä sait selville?
Toronton alueella vastaanotto oli huono. Todella. Mikä sen aiheutti? Rakennukset estivät TV- ja radiosignaalit. Se on turhauttavaa. On vaikea nauttia viihteestä ilman hyvää vastaanottoa. Kyllä. Se vaikuttaa myös viestintään, varsinkin hätätilanteissa. Voin kuvitella. Kaupunkisuunnittelun on otettava nämä asiat huomioon. Täysin. Ratkaisujen löytäminen on kaupunkiasumisen kannalta elintärkeää. Oppitunti 31. Hedelmällisiä keskusteluja. Hei Anna, oletko kokeillut eksoottisia hedelmiä viime aikoina? Hei John, kyllä. Söin äskettäin lohikäärmehedelmiä. Oletko koskaan maistanut sitä? Minulla on. Se näyttää niin eloisalta ja maistuu miedon makealta. Mitä pidit siitä? Rakastin sitä. Se oli virkistävää. Onko sinulla suosikkihedelmiä? Ehdottomasti. Rakastan mangoja, varsinkin kun ne ovat täysin kypsiä. Entä sinä? Mangot ovat upeita. Pidän myös ananaksesta. Ne tuovat ruokia trooppiseen tyyliin. Täysin. Tiesitkö, että ananasta voi käyttää myös suolaisissa ruuissa? Kyllä. Olen nähnyt sen paistinpannuissa. Se on ainutlaatuinen yhdistelmä. Oletko kokeillut sitä? Minulla on. Makeus tasapainottaa suolaiset maut täydellisesti. Oppitunti 32. Pääsiäiseikkailut. Huomenta Anna, kuulin Tracyn menevän pääsiäismunametsästykseen. Kyllä. Pääsiäismunien metsästys on Sydneyn talossa. Kuulostaa niin hauskalta. Se todella tekee. Muistan nuo metsästykset lapsena. Osallistuitko niihin? Täysin. Piilotettujen munien löytäminen oli aina seikkailu. Entä sinä? Sama täällä. Rakastin sitä jännitystä, kun löysin värikkäitä munia piilossa. On jännittävää nähdä, mitä yllätyksiä on myös munien sisällä. Kyllä. Joskus heillä oli karkkeja tai pieniä leluja. Mikä oli suosikkilöytösi? Löysin kerran kultaisen munan, jonka sisällä oli iso suklaapupu. Se oli paras. Vau, kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin löytää jotain vastaavaa uudestaan. Oppitunti 33. Kesäpako. Hei Anna, näyttää siltä, että kaikki ovat innoissaan kesälomista. Täysin. Monet ihmiset lähtevät lomalle nauttimaan ulkoilmaajasta. Eikö? Rannat, vuoret ja puistot ovat niin suosittuja tähän aikaan vuodesta. Mikä on lempi ulkoiluaktiviteettisi? Rakastan vaellusta. Luonnossa oleminen on niin virkistävää. Entä sinä? Nautin pyöräilystä luonnonkauniilla poluilla. Se on loistava tapa tutustua uusiin alueisiin. Se kuulostaa hauskalta. Onko sinulla suosikkipyöräilypaikka? Kyllä, järven rannalla on kaunis polku. Näkymät ovat upeita. Mukava. Haluaisin tarkistaa sen. Lomailetko mieluummin rannalla vai vuoristossa? Taidan valita rannan. Aaltojen ääni on niin rauhoittavaa.